tässä tällainen laulu, jonka sävelessä mä en pysy, se on lasten lauluun perustuva. Mä oon kuullut tän oikean version Lahja 5V:n suusta ja mä pistin siihen Jeesus uskovien sanat. Sanat taas on sellaiset, jotka eivät ole totuttua Jeesus uskovien laulua. Ja mä en siis pysy sävelessä, mutta on muuttanut sanat ja tämän taas varmaan tuomitaan uskovien parissa. Ei näin saa laulaa. Mutta sanomahan on tärkein, ja jos sanoma on Jumalan sanan mukaista, niin sanoma on Jeesuksen sydämen mukaista. Ja se, että ihmiset ei tykkää jostain laulusta, täytyy olla, tai sanomasta, tai totuudesta, tai jostain muusta asiasta, joka on Jumalan sanan mukaista, koko totuuden mukaista, niin se täytyy olla meille uskoville yksi ja sama asia, mitä ihmiset ajattelee, tai muuten me pelätään ihmistä eikä Jeesusta, Jumalaa. Ja vaikka minä en osaa laulaa, laulan silti, koska tahdon, ja laulan nämä Jeesukselle, ja tahdon pysyä totuudessa laulaessani. Tuomitkoon ihmiset, Jeesus ei minua tuomitse tämän laulun sanoman perusteella. Jos puhuisin, laulaisin täällä omiani totuutta Jumalan sanaa vastaan, niin mun pitäisi tehdä siitä parannus ja poistaa kaikki laulut ja pyrkiä pysymään vastaisuudessa totuudessa, tai olisin tuomion alla eksyttämisestä, ylpeydestä. Sehän olisi ylpeyttä, jos mä tekisin sellaisia lauluja. Tiedostaen sen, että Jumala ei laula mukana, mutta väitän, että Jumala on tehnyt nämä sanat, että on totuuden mukaista. Jos mä sen tiedosta, niin mä olen ylpeä, jos en siitä välitä. Olen siis ylpeä eksyttäjä. Ja koska olen eri mieltä Jumalan kanssa, riitelen myös hänen kanssaan. Ja olen valehtelija ja välitön saastuminen olisi alkanut. Mutta tämä on totuuden mukaista ja laulan vaikken osaa. Ja nyt mä sen laulan teille. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Sinne on luikerrellut käärme. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Sinne on tullut pride, se ylpeyttä on. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Siellä asuu ekumeeninen eksytys. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Ekumenian nimissä kaikki uskonnot on samaa. Kaikki jumalat on yhtä. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Siellä kyseenalaistetaan auktoriteetti Jumalan sanan. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Sinne tulee tuomion on aika alkaa Herran huoneesta. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Se puhdistetaan. Se Jeesukselle niin tärkeä ja rakas on. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Sieltä ajetaan pois käärme. Se Jeesukselle niin tärkeä ja rakas on. Kun Jeesus tuo tuomion, poistaa Jeesus morsiammestaan luopion. Hengellinen Suomi, Jeesus uskovien on, kotikullan kallis, korvaamaton. Kiitos Jeesus. Amen.